Pikkuleijonat kärsi Liiga Gretzky-turnauksen päätösottelussa, joka oli samalla turnauksen pronssiottelu, kirvelevän tappion, maalin tappion Ruotsille. Joukkueen parhaana pelaajana palkittiin joukkueen kapteeni Jere Lassila. Jere, minkälaisia fiiliksiä jäi pronssiottelussa? No, tietenkin harmilliset fiilikset, kun ei mitalia tullut, mutta hyvää peli joukkueelta. Viimeinen kymppi ei oltu vielä tarpeeksi kypsiä voittaa peliä, mutta muuten hyvä suoritus kyllä. Hei, mitä tässä mainitsit, että ei oltu tarpeeksi kypsiä, mitä se käytännössä tarkoittaa? No, loppupelin aikana niin ei pystytty tekemään voittavia ratkaisuja ihan loppuun asti. Että vähän tyhmä jäähy ja siitä kaveri rokotti ja sitten muutenkin sitten kiekolla vähän tyhmää peliä, mikä sitten kostoi. Miten turnaus kokonaisuutena joukkueelta sujuu? No, paljon oli hyvä. Tietenkin Slovakia vastaan ohi peli. Se ei ole tietenkään ikinä hyvä juttu, mutta hyviä juttuja paljon. Kiitos ja onnittelut parhaan pelaajan palkinnosta.